No niin, terve vaan kaikkia. World Cup 2016 voi alkaa. Suomen osalta ensimmäinen ottelu on siis Pohjois-Amerikan yhdistelmäjoukkuetta vastaan. Se pelataan nyt tuossa tulevana yönä kello 3. Ketjusta en tiedä, onko ne oikein. Ehkä sinne päin, mutta älkää antako sen häiritä. Jokinen lähtee sieltä tuomaan kiekkoa ylös. Hänen matkansa kuitenkin päättyy. Määttä siellä hyökkäyksen kärjessä menossa. Ampuu hyvin, mutta Gibson torjuu. Sieltä suomalaiselta kulmassa kiekko pois. Sieltä tulee Pohjois-Amerikan kovaa vauhtia. Eivät saa kuitenkaan maalia onneksi aikaan. Tuukka Rask siis tässä pelissä nyt Suomen maalilla. Laine laidasta hänet tyrmätään. McDavid. Kraun taklaa hänet kiekosta pois, mutta toinen pohjois-amerikkalainen tulee ja vie kiekon. Siellä on kiekko jossain Tuukka Raskin alla ja peli laitetaan poikki. 5 minuuttia pelattu ensimmäistä erää. Kralundille kiekko. Kralund lähtee painamaan alueelle sisään. Pelaa siihen Donskoille maalin eteen kiekon, mutta hän ei saa sitä siitä jatkettua eteenpäin kuitenkaan. Monahan häneltä pohjois-amerikkalaiselta kiekko pois ja he joutuvat taas lähtemään hakemaan lisää vauhtia keskialueelta, mutta sieltä taas tullaan. Koivu Lehterälle. Lehterä tulee alueelle. Menettää kuitenkin kiekon. Saad. Hän menettää kiekon, mutta siihen ehti toinen Pohjois-Amerikan pelaaja ennen suomalaisia. Siitä Filppulalle kiekko. Heittää rystyllä maalille, mutta Gibson saa sen helposti torjuttua. Sieltä tulee vaarallisesti pohjois-amerikkalainen ajaa Raskin päälle asti, mutta kiekko pysyy vielä paremmalla puolella, mutta ei, toisessa päässä Filppula hienon poikittaisyöttön päätteeksi nakuttaa kiekon yläpeltiin ja Suomi siirtyy tässä avausottelussa 1-0 johtoon. Lehterä ja Teräväinen syöttäjinä. Lehterä heittää sieltä kiekon ja kiekko ylähyllyllä. Gibson yllätetty ensimmäisen kerran. Suomi 1-0 johtoon, kun puolet on ensimmäistä erää pelaamatta vielä. Korpikoski hämää kiekosta ohi ja heittää sen sitten pohjois-amerikkalaisille. Nugget Hopkins tulee sieltä, häneltä kuitenkin karvataan viime hetkellä kiekko pois. Komarov lähtee laidasta nostamaan peliä. Samassa ketjussa Suomen kanssa siis pelaa Pohjois-Amerikan yhdistelmäjoukkue, Venäjä ja Ruotsi, tuo rakas länsinaapuri. Heitä vastaan pelattiinkin 2 harjoitusottelua, joista ensimmäinen päättyy Suomen jatkoaikavoitto ja toinen sitten Ruotsin 6-3 voittoon muistaakseni. Korpikoski tällä ja Jomapullo saa kyytiä sieltä, joku trofikin näköjään siitä. 2-0 Suomelle. Kova lämäri ja sinne se painuu verkon perukoille. You're taking a slap shot like that, you gotta get your whole body into it. He did. Unlike the glove side, the goalie doesn't have to catch this. He's just gotta get his blocker on it. I don't know how he misses this one. Tosiaan kannattaa laittaa kanava tilaukseen, jos ei vielä ole, koska NR17 tosiaan on tulossa lisää videota sitten näitä World Cup-otteluiden jälkeen ainakin Hutista ja tuosta tässä on uusittu GM-mode, niin siitä varmaan ainakin tiimiehdotuksia voi heittää kommentteihin, millä pelataan sitten tuossa
GM-modessa. Siihen pelataan hyvin Jokiselle maali eteen, mutta tällä kertaa ei Gibsonia saada yllätettyä. Kuparinen on kuitenkin hyvin hakattu hajalle ja tästä on hyvä lähteä sitten vaan varmistamaan johtoasemaan ja ehkä kasvattamaankin sitä vielä. Siitä Barkoville pelataan Laineen toimesta keskelle. Hän pelaa vielä Granlundille. Kiekko päätyy Laineelle, mutta hän menettää kiekon pohjoisamerikkalaisille. Tosiaan tää Pohjois-Amerikan joukkue koostuu, onko se nyt sit 23-vuotiaista ja alle vai alle 23-vuotiaista USA ja kanadalaisista pelaajista. Euroopallakin on tämmönen yhdistelmäjoukkue ja se sit taas koostuu pelaajista, joilla ei ole tota, joittenka maa ei ole tota mukana World Cupissa. Siellä on esimerkiksi Antti Kopitaria ja Gaborikkia ja muita supertähtiä. Ja he tosiaan yllättivät nyt tuossa avausottelussa USA:n 3-0. Mikä oli ehkä pienoinen yllätys, mutta kovia nimiä kuitenkin löytyy, niin se on siis toisen lohkon ottelu. Barkov kiekkoo sitä teräväiselle, joka lähtee. Ai meillä on ylivoima, missä se on tullut? Se tässä selittää kaikkea ja muuta, niin ei sitä huomaakaan. Päästään ylivoimalle. Nyt sit vaan pitäisi saada kiekko alueelle ja mylly pyörimään niin sanotusti. Jokinen se tulee, mutta häneltä heti karvataan kiekko veke. Ja se palautetaan taas Suomen pääntyyn. Ei nyt ole mikään kovin hyvä YV ollut. Sen huomaakin vasta sit siinä puolessa, missä niin on aikaa jo hyvin kulunut. Saadilla kiekko. Hänet taklataan siitä irti ja näin on molemmat joukkueet täysin lukuiset. Sinne pelataan keskellä kiekko, se menee pohjois-amerikkalaisille ja he palauttavat kiekko sitten Suomen päätyyn. Raskilla toistaiseksi vielä nolla. Ei ole enää siitä. Suomalaiset juoksee vähän tyhmästi pohjois-amerikkalaisten perässä ja Rasko on ensimmäisen kerran yllätetty. Maalin johto kuitenkin vielä Suomella. Monahan siellä telläämässä kiekkoa sisään. Siinä kyllä oli suomalaiset puolustajat aivan hakoteille ja ei kyllä Raskin syksy tota maalia voi laittaa, mutta toisaalta johtoa vielä on onneksi jäljellä. Nyt vaan pitää huoli siitä, että se pysyy loppuun asti. Jokinen kulmassa syöttää kiekon viivaan Määtälle. Määttä pelaa Ristolaiselle, joka heittää rannenlaukauksen maalille, mutta sen saa, siihen saa patjan Gibson väliin. No siitä pääsee Laine laittamaan. Siihen jää kiekko pelattavaksi Gibsonin patioihin ja sieltä saadaan kiekko laitettua sisään. Tämä hauska Laine näyttää aivan itseltään tässä pelissä. Siinä on graafikot onnistunut. Tosiaan jonkun verran on ehtinyt tätä testailla tätä NR17 tässä ja ihan hyvältä vaikuttaa, toki muutamia pelimuotoja vielä kaipaisi, miten nyt on aiemmissa osissa ollut esimerkiksi GM Connected ja Life to Life, saa nähdä onko niitä enää tulossa ikinä. Jotain pientä lagia on ollut, tai bugia, toi kiekko on jäänyt välillä tonne maalin kulmalle vähän jumiin, mutta ei mitään suurempia ongelmia. Koivunkitti jäällä. Ottelun puolivälin lähestyy siinä Granlundille, pelataan hyvin kiekko, tai Koivu tientää vastustajan pois aloituksesta ja Granlund tulee ja ottaa kiekon. Nyt ollaan sitten kuitenkin jo Suomen päässä hätää kärsimässä, mutta siitä tulee Suomen onneksi paitsio. Haula voittaa aloituksen Korpikoski kiekossa. Hän yrittää syöttää maalille, mutta se jää siihen maalin kulmalle. Se kiekko. Aloitus kuitenkin saadaan hyvin Suomen alueelle, hyökkäysalueelle siis.
eli Pohjois-Amerikan alueelle. Sieltä jokipakka hakemaan. Hän ei sitä kuitenkaan saa pidettyä, hän saa kuitenkin blokattua kiekon siitä hyvin, tai laukauksen hyvin, ja näin taas tullaan hyökkäykseen. Vatanen, jokipakka keskialueella. Jokipakka heittää sinne maalin kulmalle, mutta kiekko ei Korpikoskelle asti löydä. Aloitus kuitenkin taas Suomen hyökkäysalueelle Filppulan kenttä jäälle. Team North America is continuing to probe up the wing. Sieltä kiekkoa mukaan vaan. Lehterä, Teräväinen. Nicely into the zone. Siitä tulee paitsio. Filppula aloitukseen jälleen kerran. Voittaa aloituksen. Siitä on kuitenkin laitetaan kiekko heti pohjois-amerikkalaisille. Näin he taas tulevat hyökkäysalueelle. Suomi ylivoimalle. Lehterä sinne kapellimestariksi. Sieltä tulee heti hyvä viivaveto, joka ei kuitenkaan maalin perukoille asti löydä. Ristolainen ampuu. Sieltä saa Pohjois-Amerikka kiekoja. Evettelis Purovaa tulevat ihan alueelle asti. Siinä sattuu pohjois-amerikkalaista. Hänen taklataan siinä kaksinkerroin. Aivan puhtaasti kuitenkin. Aika hinnattava näköisesti toi jalka jää tonne. Minuutti 20 sekkaa vielä Suomen ylivoimaa jäljellä. Lehterä aloitukseen. Hän häviää aloituksen. Lehterä kiekossa. Ekblad's hooked on this play and the arm of the referee is high. Jäähy meille. Hetki pelataan 4-4 vastaan ja sitten vähän reilu minuutti pohjois-amerikkalaisilla ylivoima-aikaa. Team Finland's in possession and moving up the wing. Koivu tulee sieltä alueelle. Pelaa sen Granlundille hyvin P-pisteiden väliin, mutta sieltä tulee vetoa. Nyt ne on sitten jo Pohjois-Amerikka ylivoimalla. Sieltä tulee vetoa. Ja sieltä tulee myös maali. Siitä ei saada kiekkoa purettua pois maalin edestä. Ja sieltä Saad rankaisee. Maalin johto silti vielä Suomella. Se vaan täytyy nyt saada säilytettyä. Koivu ampuu. Job with the stick. Pushing it on out of their own end. Siinä kova pommi. Mä täältä Granlund menettää kiekon. Gibson puuttuu peliin. Monahan pakko se yleensä maalivahdin vähän puuttua, jos kiekko tulee kohti. Granlund kiekossa muutama sekunti erää jäljellä. Sieltä tulee vielä tulinen pommi, mutta tämä erä päättyy näihin lukemiin. Kaksi erää takana ja Suomi johtaa 3-2. Ja nyt laitetaan hetkeksi video katkolle ja sitten palataan kolmannen erän alkuun. No niin. Kolmas period lähtee käyntiin. Suomen maalin johdossa. Barkov aloitukseen. Aloitusvetot Suomelle 10-6. Samaa linjaa jatketaan. Suomi voittaa aloituksen. Jokinen laidasta heittää maalille kiekon, mutta siellä ei ole ketään suomalaista sitä ottamassa vastaan. Karvaa kiekon päädyssä. Menettää sen kuitenkin välittömästi takaisin. Pohjois-amerikkalaiset lähtee nostamaan hyökkäystä. Sieltä tulee huitomisjäähy Suomelle.
Kaksi minuuttia ollaan siis taas sitten jäähypenkiä kuluttamassa ja yritän nyt tästä selviytyä paremmin kuin ensimmäisellä alivoimalla. Sieltä tulee vetoa. Sinne taas pelataan maalin kulmalla kiekko. Not often you're all alone in front of the goaltender from this area of the ice. Great save. Dishes it back. Sends it back the other way. Back at the point now. Hyvin blokataan siitä kiekko. Uudestaan Filppula saa siinä pientä kosketusta kiekkoa ja saadaan se Pohjois-Amerikan alueelle. Muutama sekunti jäljellä. Alivoimaa. Rask siinä. Noppoa kiekko vähän pelottavasti laittaa peliin. Jokiselle kiekko. Nyt on tilaa tulla. 3-2 Suomi johtaa. 15 minuuttia pitäisi kiistää päästämättä maalia. Tai sitten vastineeksi tehdä muutama maali. Ristolainen ampuu ja sieltähän tulee uusi häkki. 4-2 Ristolainen, Rasmus Ristolainen, TPS:stä ponnistanut kaveri, Buffalossa pelaa nykyään. Siellä oli tila ja siinä oli hyvä ampu, kunnon maski vielä edessä, niin siinä on resepti maaliin. Nytten taas on hieman paremmin tilaa hengittää kahden maalin johdossa. Sieltä tulee Pohjois-Amerikalla kuitenkin taas välittömästi vetoa, mutta tällä kertaa ei maalin asti päädy kiekko. Kaksi kertaa on Tuukka Rask yllätetty ottelussa Saad. Hänet taklataan nurin. Laine saa kiekon. Takanurkkaa yrittää vähän menee ohi. Back near the blue line to Murray. Shoots one. Oh, that one hit someone. Siihen taas jää innoittavasti kiekko maalin eteen pyörimään. Toi innoittavaa on kestänyt tämä Pohjois-Amerikan pyöritys täällä alueella ja taas tulee harhasyöttöä. Nyt jos saataisin kiekko pois alueelta ja sehän saadaan Barkovin tuomana. Ampuu. Gibson torjuu helposti. Siellä tulee taas loistava torjunta Raskilta. Jokinen tulee alueelle. Kikkaa siinä kiekon itseltään veke. Ja 4 minuutin ylivoima Pohjois-Amerikan joukkueelle. Siinä haula huitasee naamaan pohjois-amerikkalaista ja nyt sitten ollaan 4 minuuttia vikasta 7 minuutista jäähypenkillä. Sieltä kuitenkin tulee Graalund alueelle hyvin saa tapettua aikaa. Nyt taas tulee Larkin sieltä alueelle, Vatanen puolustamassa McDavid. Rille pelataan kiekko ja hän ampuu, mutta Rask torjuu, Korpikoski heittää päätyyn. Hieno hanskatorjunta Raskilta ja kiekko Vataselle, hän pelaa sen Graalundille, joka lähtee taas tappamaan aikaa vähän kehnosta, siinä onnistuu kun menettää kiekon keskialueella, mutta muutama sekunti siinäkin meni McDavid kiekon kanssa.
This is overwhelming. Picked up by the defense. Tries to. Siinä saadaan purettua. 50 sekuntia. Ylivoimaa pohjois-amerikkalaisilla jäljellä. Nyt tulee paha tilanne McDavid on läpi ajossa. Ja hän ei erehdy. Ylivoimalla se maali tulee. Maalin päässä 3 minuuttia peliaikaa jäljellä. Saadaan kunnon thrilleri vielä tästä aikaan. Ja Filppula saa kiekon ja lähtee alueelle. Hänet kuitenkin taklataan nurin kiekko Lehterälle. Hän pelaa sen teräväisellä maalintaksi, mutta hän menettää sen pohjois-amerikkalaiselle. Nugget Tihokkiini tulee. Hänet taklataan irti kiekosta. Toivottavasti ei tarvita extra timea, koska se menee sitä, että Pohjois-Amerikka saisi tasoitettua pelin. Siinä pelataan ja sieltä se tulee. Tasoitus maali 47,9 sekuntia ennen kolmannen erän loppua. Nugget Hopkins siellä asialla. Saako jompikumpi joukkue tehtyä vielä maalin vikojen sekuntien aikana vai tarvitaanko jatkoaika heti ensimmäisessä ottelussa? Oikein niin rangaistuslaukauskilpailu. Siitä kiekko pois alueelta. Taitaa tulla vielä pitkä kiekko, joten inhottava tilanne. 25 sekuntia aikaa nyt on se aloitusvoitto tärkeää ja sieltä se saadaan. Graalun tulee alueelle, ampuu Gibsonia päin kiekon, hän torjuu. Couturier tulee alueelle, häneltä otetaan kiekko pois. Ja taas, onko taas pitkä kiekko? Sieltä tulee 9 sekuntia aikaa Pohjois-Amerikalla. Nyt vaan aloitusvoitto, niin ei pääse mitään hazardeja. Sieltä Gibson puuttuu peliin ja näin. Kello juoksee loppuun. Jatkoaika. Jaa. Siinä Koivu on miettelijän, että mitäs vittua nyt taas tapahtuu. Jatkoille mennään. Ja nyt se on sitten 3-3 vastaan, kun NHL:n pääsäännöllä siis pelataan. Maalista poikki 5 minuuttia ja sen jälkeen rangaistuslaukaus kilpailu, jos ei näillä ratkaisu tulla. Barkov siellä kiekossa. Miten olisi, jos vaikka määtä taas ratkaisisi jatkoilla. Siinä ei se kaukana ole. Määttä pääsee siitä maalin edestä vetämään, siitä pääsee toisen kertaan ja kiekko kuitenkin menee ohi maalista. Siinä oli kaksi aivan loistavaa maalipaikkaa Suomella, mutta ei saatu kiekkoa rysään. Ristolainen kulmassa kiekon kanssa pelaa Barkoville ja Barkov Määtälle. Määttä ampuu maalista kuitenkin ohi. Näin saadaan aloitus Suomen hyökkäysalueelle, mikä on loistava juttu. They won that face-off. Can they clear it? Backhander to the net. Oh, deflected away. Gets across, looks over his options. Skate kick out of the scrum. Nyt on paikka laittaa kiekko sisään ja siitä ei erehdytä. Suomi voittaa jatkoajalla ensimmäisen ottelun ja nyt on mukava lähteä sitten seuraaviin otteluihin. The Finns entered overtime hoping to break the tie and they did. Momentum swings all night long and they come out on top. Oliko se jokipakka, joka sen kiekon sisään laittoi, taisi olla. Siinä nähdään McDavidin läpiajomaali. Siinä nähdään, oliko Nugget Hopkinsin maali. Ja tässä vielä tämä Jyrki Jokipakan voittomaali. Sieltä patja vähän osuu, mutta siitä kuitenkin verkon perukoille kiekko. Tämä on tässä. Me nähdään ensi videossa. Muistakaa tilata kanava, jos tykkäsitte. Laittakaa kommenttia, millä joukkueella mun tulisi pelata sitten GM-mode
tilatkaa, tykätkää, jakakaa kavereille, tehkää mitä tahansa. Se on moro.